ensimmäisessä erässä tytön ensimmäisellä osuudella ja kohti vaihtoa. Tästäkin voi tulla mestari, jos vaan tarpeeksi kovaa juoksee. Keskimmäiset radat Joensuun kattaja Espoon Tapiot. Ja he kausee myöskin Oulun Pyrintö mukaan tämän erän taisteluun. Tapiot ja Pyrintö. Oulun Pyrintö johtaa Vannin Lahden kauppiin Pyrinnöllä. Saada kiva tässä kuitenkin pistää sen verran lujaa, että lähettää ankkurinsa Ella Huomisen johtoasemassa. Ja Huominen on valtakunnan kovimpia pikaaituneita, kuten kivasta näkyy erittäin suovasti. Tulee Espoon Tapiot tähän ensimmäisen erän voittoon, mihin se riittää, se jää nähtäväksi.